Joo, tämän illan aihe on ylösnousemus, mutta koska tempaus kuuluu siihen hyvin oleellisena osana ylösnousemukseen, niin tulee samalla tempauksesta ja ylösnousemuksesta. Ja vähän sivuan tuota Tarmon Raamatun kohtaa, koska se kuuluu tähän mun puheeseen, sä otit sitä siitä, mutta se ei mitään haittaa. Eli lähdetään ajan merkeistä. Kaikki me tiedämme sitä, että Jeesus sanoi, että kun hän oli siellä Öljyvuorella pitämässä sitä jäähyväispuhetta, niin hän sanoi ajan merkeistä jotain, että kuullaan sotien melskettä, niin kuin me tänä päivänä kuullaan monesta paikasta, ja maanjäristyksiä, niin kuin on nähty, ja sitten yleinen moraalin lasku, ja sitten uskosta luopuminen. Ja nämä on niitä ajan merkkejä, jotka on ihan meidän silmien, korvien kuultavina, ja myös siitä tiedetään, että Jeesuksen tulo on nyt lähellä. Nyt meidän pitää nostaa katse taivaaseen. Nimittäin ei enää kovin kauan tarvitse odottaa. Mutta mä haluan tästä tempauksesta ja ylösnousemuksesta, koska mä yhdistän nämä, niin mä yhdistän myös tuomioita siihen, koska siihen kuuluu aina tuomiotkin. Ja lähdetään vanhasta liitosta, koska vanha liitto oli, ja tämä vanhan liiton niin kirjoitukset oli Jeesuksen raamattu. Jeesus vetosi aina vanhaan liittoon, eli vanhaan testamenttiin, koska ei ollut silloin vielä uutta testamenttia kirjoitettu. Ja puhutaanko mitään tempauksesta esimerkiksi vanhassa liitossa, eli vanhassa testamentissa, ja mä otan tässä pari esimerkkiä siitä. Puhutaan Hanokista. Hanok rakasti niin Jumalaa, uhrasi Jumalalle, eli Jumalan yhteydessä, että Jumala ei enää kärsinyt pitää Hanokkia maan päällä, vaan halusi hänet taivaaseen. Ja mitä Raamattu sanoo? Jumala otti Hanokin maan päältä luokseen. Eli tässä oli tempaus. Tässä ei ollut ylösnousemus, vaan ensimmäinen tempaus. Koska Hanokki ei kuollut. Ylösnousemus koskee sitä, että ollaan kuoltu ja noustaan, tai sitten kun Jeesus tulee toisen kerran ja muututaan. Mutta tässä niin kuin ensimmäisen kerran tapahtui vanhassa liitossa jo tempaus. Ja toinen tämmöinen vastaava tilanne oli Elian kohdalla. Kun Elia eli Jumalan yhteydessä ja teki sen tehtävä, mitä varten Jumala häntä käytti profeettana Israelin kansan keskuudessa, kun hän taisteli Baalin-palvelusta vastaan ja piti yllä Jumalan uskova kansansa keskellä, niin Jumala päätti myös Elia ottaa kuolematta taivaaseen. Mutta tässä oli semmoinen ero, että kun Hanokki otettiin, sitä ei nähnyt kukaan muu kuin Jumala. Mutta kun Elia otettiin, niin hänen seuraajansa Elisa näki se. Ja kun Elisa näki, niin hän sai kaksinkertaisen osa Elian hengestä. Se ei tarkoita sitä, että hän oli 2 kertaa enemmän voimaa kuin Elialla, vaan sitä, että hän oli esikoinen, hän oli profeettakoulun johtaja ja samanlainen voitelu kuin Elialla. Ja Elia otettiin myös niin tempauksen tapaisesti pois maan päältä vanhassa liitossa. Ja vanhassa liitossa tapahtui myös kuolleiden herättämisiä, mutta ne ei ollut ylösnousemuksia, koska ne kuoli uudelleen. Ne herätettiin vain tähän elämään ja ne kuoli uudelleen odottamaan sitten sitä ylösnousemusruumista. Ja sitten se, että vanha liitto ties kaikki tempaukset, vanha liitto ties kaikki ylösnousemukset. Esimerkiksi Danielille ilmoitettiin kuolleiden ylösnousemus. Ei se ollut uuden liiton tiedossa ainoastaan, se oli myös vanhan liiton. Ja minkä takia näin oli? Koska Jumala on antanut Raamatun Aadamista lähtien meille tänne ensin suullisena perimätietona, sitten kirjoitettuna tietona, että jokainen sukupolvi voi löytää Jumalan luo ja saada Jumalasta tietoa. Ja vanhasta liitosta sitä sai todella paljon. Esimerkiksi Danielille lopun aikana, kun hän rukoili Israelin kansan pelastusta ja 70 vuotta tuli täyteen. Hän rukoili, että Israelin kanssa vapautettaisiin, niin profeetta Jeremia oli etukäteen ilmoittanut, että pakkosiirtolaisuus Babylonissa kestää 70 vuotta. Ja Daniel huomasi tämän Jeremian profeetalla, kun rukoilemaan, niin Mikael tuli sitten tänne Danielin luokse. Vaikka häntä pidättikin 21 päivää Persian enkeliruhtinas, mutta Mikael on Israelin enkeliruhtinassa voimakkaampi kuin tämä Persian enkeliruhtinas, niin hän tuli suojelemaan ja vapautti tämän Gabrielin puhumaan sitten Danielille niitä rukousvastauksia. Ja sitten tämä Daniel alkaa niin julistamaan näitä, mitä Gabriel ilmoitti hänelle. Että Israel tullaan pelastamaan kaiken ahdistuksen keskeltä, eli puhuttiin lopuajoista. Ja sitten puhutaan, ihan mennään tänne meidän aikoihin.
Ja monet maan tomussa makaavasta heräjävät, toiset iankaikkiseen elämään ja toiset häpeää, eli iankaikkiseen kauhistukseen. Daniel tiesi jo, koska enkeli ilmoitti, että on ylösnousemus. Eli se ei ole mitään uutta niin kuin Uudessa testamentissa, tämä tiedettiin jo Vanhassa testamentissa. Daniel ilmoitettiin, ja sitten oli toinen, kelle ilmoitettiin ihan selvästi, oli profeetta Jesaja. Jesaja kun näki sen valtavan näyn, ja hänelle ilmoitettiin koko sen 40-vuotisen profeettauran aikana koko ajan uutta ilmoitusta, mitä meillä Jesajan kirjassa on. Ja mitä sitten Jesaja puhuu näistä ylösnousemuksesta? Mutta sinun kuolleesi virkoavat elo, minun ruumiini nousevat ylös. Herätkää ja riemuitkaa te, jotka tomussa lepäätte, sillä sinun kasteesi on valkeuksien kaste, ja maa tuo vainajat ilmoille. Eli ylösnousemus. Kyllä Vanhassa liitossa tiedettiin tempakset ja ylösnousemukset, koska Jumala on ilmoittanut kaikille sukupolville aika tarkkaa tietoa siitä, että jokainen sukupolvi voi päästä Jumalan luokse ja Jumalan yhteyteen. Aivan mahtava tämä meidän Jumala, koska hän pitää koko ihmiskunnasta huolen. Se ei pidä vaan meidän lopuajan ihmiskunnasta, vaan koko ajan Jumala on pelastanut ihmisiä, ilmoittanut itsensä ihmisille, vetänyt rakkauden köysyllä luokseen, hänen tuntemiseen. Jumala on tehnyt tätä aina. Sitten mä Tarmon puhetta vähän siteeraan vielä, kun se on mulla tässä. Ja puhutaan nyt tästä ylösnousemuksesta, mistä Tarmo äsken luki, Johannes 11, 21, 27. Eli Jeesus on ylösnousemus ja elämä. Ja tästä Martasta tuossa sanotaan, että hän oli semmoinen usko Jeesukseen, että hän uskoi, että jos Jeesus olisi ollut täällä, hänen veljensä ei olisi kuollut. Tämä vaatii uskoa. Ja Martalla oli uskoa. Mutta Jeesus sanoi, että sinun veljesi on nouseva ylös. Ja nyt Martta sanoi, että minä tiedän hänen nouseva ylösnousemuksessa viimeisenä päivänä. No mistä Martta tämän tiesi? No Vanhan liiton kirjoituksista. Hän oli käynyt synagogissa ja siellä oli luettu Jesajaa, siellä oli luettu Danielia ja siellä oli sanottu, että ylösnousemus tapahtuu. Ja sitten hän oli seurannut Jeesusta ja Jeesus oli puhunut, minut tapetaan, mutta minä nousin 3 päivän päästä ylös. Kyllä Martta tiesi nämä asiat ja kun Martta uskoi, niin hän oli enemmän sydämen ymmärrystä tietää, että Jeesus voi herättää Lasaruksen kuolleista. Mutta sitten kun se oli 4 päivää hauvassa, silloin alkoi vähän epäusko vaivaamaan. Jeesus sanoi hänelle, minä olen ylösnousussa elämä, joka uskoo minun elää, vaikka olisi kuollut. Ja nyt puhutaan silleen, kun me ollaan täällä elossa. Ja meillä on usko Jeesukseen. Niin me eletään nyt jo sitä ylösnousemuselämää. Me ollaan jo nyt iankaikkisessa elämässä. Meillä vaan ruumis vaihdetaan. Tämä ruumis ei peri sitä iankaikkisuutta, mutta se ylösnousemusruumis, mihin me vaihdetaan, se elää. Eli me eletään tässä jo ajassa sitä ylösnousemuselämää. On valtava Jumalan lupaus. Ja Jeesukseen voi luottaa. Mennään kohta siihen. Sitten Jeesus sanoi, että yksikään elää ja uskoo minun ikinä kuole, uskotko sen? Martta sanoi, uskon Herra, minä uskon, että sä olet Jumalan poika. Siis harva tunnusti tuossa aikana, Jeesus on Jumalan poika. Mutta Martta kun tunsi ja oli seurannut Jeesuksen opetusta, ja vaikka hän oli puuhakas nainen ja Maria hänen siskonsa kuunteli vielä enemmän Jeesusta, mutta kyllä Martta siinä työtä tehessä, huomatkaa, työtä tehessä voi kuunnella Jumalaa, rukoilla Jumalaa, ei ole yhtään sen kauempana Jumalaa, kun Maria vaikka istui Jeesuksen jalkojen juuressa. Jumala voi kuunnella joka paikassa. Ja Martta ymmärti ja kuuli, ja sen takia hän oli todella uskon ihminen. Sitten puhutaan Jeesuksen omasta ylösnousemuksesta. Mehän tiedämme se, että Jumala näki hyväksi sen, että Jeesus on kaikessa ensimmäinen. Jeesus on ensimmäinen ihminen, joka kuoli ja ylösnousi kuolleesta ylösnousemusruumiiseen. Hän on ensimmäinen ihminen, joka nousi ylösnousemusruumiiseen. Ja hän ei kuolema enää koskaan vallitse. Hän elää aina ja iankaikkisesti. Me vielä odotetaan sitä ylösnousemusruumista, mutta Jeesus on jo siinä ylösnousemusruumissa. Ja tämä todistaa sen Jeesuksen jumaluuden ja ihmeellisen armon. Mutta puhutaan vielä tästä uskosta. Kun Jeesus oli puhunut monta kertaa, että 3 päivän perästä minä nousen ylös, kun minut tapetaan, niin nyt nämä naiset, jotka rakasti Jeesusta, olivat ostaneet voiteita ja ajatelleet, että mennäänpä sitä ruumista voitelemaan. Eivät ne ole käsittäneet, mitä se ylösnousemus tarkoitti. Ne olisi mennyt sitä kuollutta voitelemaan. Niin enkeli tuutui sanomaan, että ei hän ole täällä, hän on noussut ylös. Ettekö te muista, mitä se Jeesus teille sanoo? Siis
tämä meidän niin kuin, tämä kallo on huono ottaa vastaan Jumalan sanaa. Mutta onneksi Jeesus takoo sitä meille moukailla päähän, että se jää tonne. Ja sitten naiset lähtivät sieltä hauvalta, kun ne enkelit käskivät, että menkää ne veljille puhumaan, että Jeesus ei ole täällä, hän on noussut ylös. No, naiset kun meni puhumaan näille 11 ja niille muille, ei ne uskonut, vaikka Jeesus oli monta kertaa terottanut, että hän nousee 3 päivän päästä ulos. No sitten Jeesus sitten ilmestyy sinne itse ja sanoo, että te vähäuskoiset. Vähäusko. Huomatkaa, vähäuskoisetkin voi pelastua, kun uskoo Jeesukseen. Hän tulee ja opettaa meitä sitten lisää. Ja kyllä ne sitten usko. Mutta tässä näkee sen, että luonnollinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä Jumalan hengen on. Jumalan hengen täytyy avata meille tätä evankeliumia. Koska se luonnollinen ihminen vastustaa aina. Ja kun me ollaan uskossakin, niin meillä on taistelu tämän lihan ja Jumalan mielen niin kuin lain välillä. Me joudutaan koko elämä olemaan tämmöisessä pienessä jännitteessä taistelussa. Ja liha tahtoo ottaa joskus valla aina meistä. Mä kerron lyhyen esimerkin. Nyt mennään vanhaan liittoon taas, koska se on yhtä tärkeää kuin uusi liittokin. Daavid täytettiin pyhällä hengellä veljensä nähden. Jumala meni asumaan Daavidiin. Hän oli pyhän hengen temppeli. Ja hän vanhurskaasti hoiti Israelin asioita. Mutta sitten se näki kauniin naisen Baatsepa. Äijällä oli vaimoja kymmenittäin. Niin ei piti ottaa se kielletty hedelmä. Silloin hän sammutti sen pyhän hengen äänen ja antoi lihahimoille vallan. Siis Jumalan mies. Ja kyllä Daavid sitä katuu ja sai anteeksi, mutta se synnin seurauksen se joutui kantamaan. Kun se sanoi, että 4-kertaisesti, kun se lammasvertaus tuli, niin 4-kertaisesti kostetaan, niin Daavidilta otettiin 4 poikaa. Oli surullista kantaa se synnin seuraus, mutta hän pelastui, koska hän katui sydämestään. Kun lukee Daavidin psalmin 51, niin hän rukoili, elää Jumala, ota minulta pois pyhää henkeä, jonka olet pannut minun asumaan. Hän oli nähnyt se, että Saulilta oli otettu pois pyhä henki. Hän pelkästään nyt hänelle käy sama tilanne. Mutta tässä näkee, kun on vilpitön katuminen, niin Jumala armahtaa. Jumala on armollinen Jumala. Antaa meille enemmän armoa kuin me ansaitaan. Ja sitten jatketaan tästä vähän. Sitten puhutaan tästä vielä, että meillä on olemassa 2 ylösnousemusta. 2 ylösnousemusta on. Apostoli Paavali, kun seisoisi kuningas Agrippan ja maaherra Festuksen edessä. Paavali sanoi uskovassa kaiken, mitä on kirjoitettu laissa ja profetoissa. Muistakaa, mitä Jeesus sanoi variseuksille. Jos te uskoisitte minua, te uskoisitte Moosesta, sillä minusta he ovat kirjoittaneet. Paavali oli helppo sanoa, että hän uskoo kaikki, mitä on laissa ja profetoissa, kun hän tiesi tämän Jeesuksen opetuksen. Ja sitten Paavali sanoi uskovassa, että on olemassa 2 ylösnousemusta, sekä vanhurskaste että vääräin. Eli meillä on 2 ylösnousemusta. Ja sitten mä puhun tästä vanhurskaste ylösnousemuksesta vähäsen. Koska tämä liittyy ylösnousemukseen ja tempaukseen. Mennään vähän tempauksen oppii vähän myöhemmin tässä vielä. Vanhurskaste ylösnousemus, niin me noustaan Kristuksen tuomioistuimen eteen. Siellä Raamattu sanoo, että tuomio alkaa ensin Jumalahuoneesta, sanoo apostoli Pietari. Ja Raamattu vielä sanoo sille, että jos vanhurskas vaivoin pelastuu, kuinka käykää jumalattoman ja syntisen. Ja tämä on semmoinen juttu, jos me päästään Kristuksen tuomioistuimen eteen, niin me ollaan pelastettuja. Se on varma. Koska se on vanhurskasten ylösnousemus. Mutta siellä tapahtuu jotain. Siellä kunkin teko on tuleva näkyviin sinä päivänä, joka tulessa ilmestyy. Tuli koettelee, minkälainen kunkin teko on, jonka tekemä rakennus kestää, on saava palkan. Eli jos sä oot kuulijainen Jumalan kutsulle ja tottelet Jumalaa kaikessa, saat täyden palkan. Me muistamme se, kun annettiin kyvykkyyden mukaan ihmisille 5 leiviskää, 2 leiviskää, 1 leiviskää. Ja ne, jotka asioi kunnolla, ne sai täyden palkan ja sai vielä lisää. Mutta jos rakennus ei kestä, onhan joutuva vahinkoa. Mutta hän on kuitenkin pelastuva, ikään kuin tulee läpi. Eli kun se on päässyt vanhurskasten tuomioistuimen eteen, hän pelastuu, mutta hän menettää palkkansa. Se on semmoinen ihminen, joka ei ole kieltänyt Jeesusta ihmisen edessä ja uskonut sydämessä, että Jeesus on kuollut minun syntien tähden, ylösnoussut minun vanhurskauttamisen tähden, mutta hän ei ollut kuulijainen Jumalan sille kutsumukselle, ei ollut kuulijainen sille, mitä Jumalan henki on kehottanut häntä tekemään. Hän on laiminlyönyt niitä tehtäviä. Eli tämä on niin kuin vanhurskasten ylösnousemus. Ja
Tässä on tammusta tuomio tulossa. Sitten puhutaan vähän tästä tuomio-ylösnousemuksesta, koska näitä ylösnousemuksia on 2. Tuomio-ylösnousemus on sitten 1000-vuotisen valtakunnan jälkeen. Vanhurskaisten ylösnousemus on ennen 1000-vuotista valtakuntaa. Tämäkin täytyy aina erottaa. Mutta tuomio-ylösnousemuksessa mä kerron, mitä Jeesus puhuu siitä. Ensin Jeesus nuhtelee näitä kun hän niin voimallisesti julisti pelastussanomaa niin tarkasti ja selvästi, että paatunenkin ihminen olisi pitänyt avata sydämessä Jeesukselle. Mutta mitä Jeesus sanoo? Voi sinua Korasin, voi sinua Peetsaada, jos ne voimalliset teot olisi tapahtuneet Tyyrössä tai Siidonissa, niin ne olisivat säkissä ja tuhassa tehneet parannuksen. Aika kova puhetta. Sitten Tyyrön ja Siidonin oleva tuomiopäivänä helpompi kuin teidän. Ja sitten, ja sinä Kapernaum, korotetaanko sinut hamaan taivaaseen? Hamaan tuonella on sinun asuttava alas, jos ne voimalliset teot, jotka ovat tapahtuneet sinussa, olisivat tapahtuneet Sodomassa, niin se seisosi vielä tänäkin päivänä. Ja Jeesus vielä varoitti variseuksia, jotka pitivät totuutta vääryyden vallassa, että he saavat sitä kovemman tuomio. Eli tässä me nähdään, että nämä rangaistustuomiot kuin eri suuruisia. Nämä, jotka on tehnyt paljon enemmän pahaa, saavat kovemman tuomion kuin ne, jotka on tehnyt vähemmän pahaa. Tässä sanotaan ihan selvästi. Ja kun Jumala puhuu aina totta, niin kuin Jeesus sanoi, Isä, sinun sanasi on kokonaansa totuus. Niin kyllä minä uskon Jeesusta, että mitä hän on sanansa pannut. Sitten mä puhun vähän etukäteen tästä viimeisestä tuomiosta, ennen kuin mennään tuohon tempausoppiin. Tämä on se toinen ylösnousemus, mikä tapahtuu. Tuomio-ylösnousemus. Nämä on semmoisia, jotka eivät päässeet ensimmäiseen, eli vanhurskaisten ylösnousemukseen. Tämä on valkoisen tuomioistuimen edessä. Viimeinen tuomio. Tältä jälkeen ei tule sitten enää tuomioita. Tässä tuomiossa ovat mukana ne, jotka eivät ottaneet Jeesusta vastaan, vaikka olivat kuulleet evankeliumin. Raamattu sanoo, että olet itse tuomineet itsensä, koska he eivät ole uskoneet Jumalan ainokaisen pojan nimeä. He eivät avanneet sydäntänsä Jumalalle, vaan paaduttivat sydämensä, eivätkä ottaneet vastaan tätä hommaa. Siinä on monta syytä, miten voidaan paaduttaa, mä en siihen lähde, sitä on niin monta. Mutta tässä tuomiossa on mukana myös ne, jotka eivät ole koskaan kuulleet evankeliumia. Kun Jeesus julisti alkaen Galileasta Jerusalemiin asti evankeliumia, oli Amerikassa intiaanit, koskaan kuullut Jeesuksesta. Kiinassa oli kiinalaiset, ei koskaan ollut kuullut Jeesuksesta. Australiassa oli alkuasukkaita. Miten Jumala voi nämä tuomita, kun ne koskaan kuullut evankeliumia? Kyllähän semmoiset on helppo tuomita, jotka kuulee evankeliumin, koska ne joutuu tekemään sydämen ratkaisun. Ne ottaa pelastuksen vastaan tai tuomion vastaan, mutta miten ne tuomitaan, jotka ei koskaan kuullut? Aika outoa, jos nekin pantaisiin helvettiin vaan siitä vaan, kun ne ei koskaan saanut mahdollisuutta. Mutta ei ole Jumala epäoikeudenmukainen Jumala. Jumala aina tuomitsee vanhurskaasti. Raamattu sanoo, että Jumalassa ei ole pimeyttä. Jumala valkeus. Ja sen takia hän antaa vanhurskaa pyhään tuomioon. Ja nyt mennään siihen. Apostoli Paavali opettaa roomalaiskirjeessä, että tällä tuomiolla, jotka ei ole koskaan kuullut Jeesuksesta, ihmisten omatunto puolustaa heitä tai syyttää myös heitä. Tällä tuomiolla on siis kaikkina aikoina eläneet ihmiset, jotka on torjunut Jeesuksen ja ne, jotka ei kuulu Jeesuksesta. Ja jonka nimi ei ollut elämänkirjassa, heitettiin tuliseen pätsiin eli kadotukseen ja ikuiseen eroon Jumalasta. Eli tässä on tekojen kirja. Kaikki tuomittiin tekojen mukaan. Omatunto puolusti heitä, jos oli tehnyt hyvin, tai syytti heitä, kun oli tehty väärin. Ja kun tässä avattiin elämänkirja, niin siellä täytyy olla pelastuneita ihmisiä, koska ei jos siinä olisi yhtään nimeä ollut elämänkirjassa, niin ei se olisi edes avattu, eikä se olisi tuotu sinne. Mutta kun tässä sanotaan, että ne vaan heitettiin kadotukseen, joiden nimi ei ollut elämänkirjassa, mutta siellä oli nimiä. Ja siellä Jumala niin kuin tuomitsi vanhurskaasti ne oman tunnon tuomionkin kautta tuli Jumalan pyhä vanhurskas tuomio. Näin Jumala pystyy tuomitsemaan kaikki ihmiset, kaikkina aikoina mitä on. Ja sitten lähdetään teologiaa opiskelemaan. Nyt tulee tempausteologiaa. Ja käydään sitä tälleen lyhyesti läpi, että katsotaan sellaiset päälinjat, mitä tämä tempaus oikein tarkoittaa. Ensinnäkin pretribulationismi. Tämä on vaikea nimi, tämä on teologinen nimi. Se tarkoittaa sitä, että tempaus tulee ennen
juutalaisten 7-vuotis vaivan aikaa. Eli seurakunta temmataan pois täältä ennen 7-vuotis vaivan aikaa. Ja tässä tapahtuu silloin, että jos tempaus tapahtuu ennen 7-vuotista vaiva-aikaa, niin silloin tempaus ja Jeesuksen toinen tulemus on erotettu toisistaan. Ne ei voi olla silloin samaan aikaan. Tässä on niin kuin se erotettu sillä tavalla. Ja tämä olettamus vahvistui 1840-luvulla semmoisen pastorin kuin John Darby. Jorman tuttuja voi olla sille kaukaa. John Darbyn opettamana 1800-luvun Englannissa. Se alkoi tätä julistamaan. Ja sitten tämä Scofieldin selitysraamattu 1900-luvun alussa, niin se otti selitysteokseen tämän mukaan just tämän opin. Eli tempaus tapahtuu ennen 7-vuotista vaiva-aikaa. Ja tämä levisi sitten näihin helluntaiseurakuntiin ja kaikkiin näihin muihin. Tämä on aika yleinen suuntaus ollut vapaassa suunnissa tämä. Ja tätä sitten perusteltiin raamatulla sillä, että ilmestyskirjan 4. luvun jälkeen ei koskaan mainita sana seurakunta. Vaan ne 3 ensimmäistä lukua kertoo seurakunnan tilan ja sitten siinä on historiallisia selityksiä ja kaikkea muuta. Mutta 4. luvun jälkeen ei sitten ole seurakuntaa mainittu missään. Ja sitten toinen, millä ne perustelee tätä, että meitä ei määrätty vihaa, vaan saamaan pelastus tulevasta vihasta Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja tässä on tämmöisiä raamatullisia perusteluita, millä tämän tempausteorian kannattajat niin puolustelee omaa näkemystään. Mutta sitten on tämmöinen toinen näkemys kanssa. Tribulationismi. Tämä on toinen sana. Eli Jeesus tulee vaivan ajan puolivälissä. Eli 3,5 vuotta ensin yhtä aikaa ja sitten 3,5 vuotta toista aikaa. Ja tässäkin tempassa Jeesuksen toinen tulemus on erotettu toisistaan. Eli tempas tapahtuu 3,5 vuotta ennen Jeesuksen toista tulemusta. Eli Raamatulla perustellaan tätä, että ennen vihan maljuja Jumala ja Karitsa ottaa maailman hallituksen. Eli tällä perustellaan sitä tätä tribulatismia, eli puolessa välissä tuloa. Ja toinen on, millä perustellaan sitä, että ilmestyskirjan 11. luvussa mainitaan, että tässä hetkessä on tullut palkanmaksu aika pyhille. Ihan selvästi sanotaan tässä. Näin. Ja sitten vielä yksi on se, että tämän jälkeen kun palkanmaksua maksetaan, niin sillä aikaa turmellaan ne, jotka maan turmellaan, eli vihan maljoja vuotetaan sillä aikaa maan päälle, jotka on torjunut Jeesuksen, ja sillä on palkanmaksu aika taivassa. On tämän. Ja sitten yksi tärkeä juttu. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 5. luvussa sanotaan, että viimeisen pasunan soidessa meidät temmataan. Paavali opettaa näin ensimmäisen korintolaiskirjeen 15. luvussa. Että viimeisen pasunan soidessa me temmataan. Ja missä on viimeinen pasuna Raamatussa? No se on ilmestyskirja 11. luvussa, kun 7 enkeli puhalsi pasunaa. Niin Jumala ja Kristus otti maailman hallituksen. En mä ole sen jälkeen kuullut Raamatussa yhtään pasuna ääntä. Se oli viimeinen pasuna. Ja silloin Jumala lupasi panna toimeen tämä tilanteen. Mutta on vielä 3. näkemys. Post-tribulationismi. Ja tämä on taas sitten semmoinen, että tempaus on sama-aikainen kuin Jeesuksen toinen tulemus. Nyt näitä ei eroteta toisistaan. Ja tämä oli semmoinen valtanäkemys tuolla kirkkoisillä. Muutama oli poikkeus, Ireneossa tämmöinen muu, mutta tämä oli niin kuin valtanäkemys, että tämä on sama-aikainen tapahtuma. Ja tällä sitten perustellaan Raamatulla. Matteus 24, 30, 31. Jeesus tulee näkyvällä tavalla ja lähettää enkelinsä ja kokoaa valittu samaa 4 ilmalta. Eli tempaus. Eli näkyvä tulemus, tempaus, mennään pilvissä Jeesus vaan vastaan ja tullaan saman tien alas ja perustetaan 1000-vuotinen valtakunta. Ja valtaistuimet asetettiin, oli kansojen tuomio ja sitten alkoi se 1000-vuotinen valtakunta. Perustellaan tällä tätä post-tribulationismia. On sitä muutakin. Sitten toinen Tessalonikaskirjeen, 2. luku, 3-8 jaes. Jeesus ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy, jonka Jeesus on tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Milloin laittomuuden ihminen ilmestyy? No kun mennään 11. luvusta 12. lukuun ja 13, niin siellä me näemme, että lohikärme tulee silloin. Eli tulee ottamaan ne vihan maljat vastaan. Eli tässä nähdään tämmöisiä tilanteita, mitkä puolustaa myös tätä kohtaa. Ja sitten ahdistuksen ajan uskovat, virkovat elo, jotka eivät kumartaneet petoa, eivätkä ottaneet pedomerkkiä, eivätkä kumartaneet sen kuvaa. Eli ne virkoo tässä vaiheessa Jeesuksen tullessa elo.
Muut kuolleet eivät virvoneet eloon, koska se tuhatvuotisen valtakunnan jälkeen on se vasta se väärä ylösnousemus, mistä mä äsken mainitsin. Ja sitten vielä tämä tärkeä. Tässä Raamatussa lukee ilmestyskirjassa tässä kohtaa, tämä on ensimmäinen ylösnousemus. Tässä meillä onkin kuule pähkäilemistä, kun tätä 3 kohtaa mietitään kuule Raamatulla. Ja kaikille näyttäisi löytää perusteita. Mutta autuas ja pyhä on kuitenkin se, jolla osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa, toisella kuolemalla ei ole eihin valtaa. He hallitsevat Kristuksen kanssa 1000 vuotta. Ja tässä kato, nyt on semmoinen juttu, että kun puhutaan tästä tempauksesta, niin mä kysyn nyt tässä, kun näitä selitysmalleja on näin monta, niin onko Raamattu ristiriitainen? Kun jokainen perustelee näitä omaita kuppikunnat tappelee, kuule verissäpäin 2000 vuotta on tapeltu kuule oppikappaleita ja on ristikunnat jakautunut moniin kuppikuntiin, vaikka meidän pitäisi, niin kuin Jorma sanoi, rakastaa toinen toistamme ja rakastaa Jumalaa yli kaiken. Niin nyt on kuule verissäpäin taisteltu kuule oppikappaleita. Mutta mä kerron nyt tähän ratkaisu. Meillä on hyvä ratkaisu tähän, koska Jumala ei jätä mitään asiaa kesken. Ei sitä kuivaa saarnaa. Jumala jatkaa loppuun asti. Onko Raamattu ristiriitainen, oli tämä kysymys. Profeetta Jesajassa sanoo, että niin korkealla kuin taivas on maasta on Jumalan ajatukset ja tiet meidän teitä. Siis me emme pysty käsittämään äärellisillä ymmärryksellä ääretöntä ymmärrystä. Me ei voida käsittää Jumalan teitä. Me ymmärretään vaan sen, minkä Pyhä Henki antaa meille Jumalan sanasta. Se me vaan ymmärretään. Me voidaan niin lihallisella mielellä säveltää kaiken maailman oppeja. Niitä on paljon semmoisia. Mä en niistä välitä, mutta Pyhä Henki on antanut meille Raamatun. Ja sen takia, kun Jumalan Henki on antanut se meille, niin Jumalan Hengen täytyy avata meille se Raamattu. Mä kerron selityksen. Pietari sanoi aivan suoraan, älkää omalla ymmärryksellä luulko selvittävänne Raamatun profetioita, sillä ei sinne ihmisen tahdosta ole mitään kirjoitettu, vaan Jumalan Hengen innoittamana ihmiset ovat kirjoittaneet sen, minkä saivat Jumalalta. Ja koska se on näin viisasta kirjoitusta, me tarvitaan Pyhän Hengen viisaus ymmärtää, mitä siinä on kirjoitettu. Kristuksessa on kaikki viisauden tiedon aarteet kätkettynä. Meidän täytyy vain Pyhän Hengen avulla etsiä ne ja löytää. Ja sitten sanotaan vielä. Jeesus sanoi tällä apostolien teossa. Tai Paavali sanoi niin kuin apostolien tuossa Jeesuksen sanomana. Jeesus sanoi, että ei ole teidän asianne tietää aikoja ja hetkiä, jotka Isä oman valtansa nojalla asettanut. Ajan merkit me saadaan tietää ja nostaa katse. Mutta tätä hetkeä me ei tiedetä, koska Isä on se oma valtansa nojalla asettanut. Ja se pysyy silloin Isän tiedossa. Ja toinen on sitten tämä. Kun Jeesus Matteuksen 24 evankeliumissa juttelee näiden opetuslasten kanssa, niin opetuslapset sanoo, että tälläkö ajalla Herra sinä aiot rakentaa nämä kaikki. Jeesus sanoo, siitä päivästä ja hetkestä eivät tiedä taivasten enkelit, ei myöskään poika, vaan Isä yksi. Jos ei sitä Jeesuskaan lihansa päivänä tiennyt, niin tuskin myös sitä tullaan tietämään sitä hetkeä. Sen takia Jeesus sanoo, että valvokaa. Ette te tiedä, tulenko minä kukonlaulun aikaa vai keskipäivällä vai yömyhään vai yösydännä. Valvokaa, niin te olette aina valmiit. Ja nyt loppu tulee nyt tähän, mitä mä vapautan teidät tästä kristiriiasta, teologisista kärhämistä ja saatte rauhan ja vapauden tästä asiasta. Nyt se tulee. Silloin kun ihminen on ristinyt käteensä, polvistunut Jeesuksen eteen, tunnustanut syntinsä ja antanut Golgatan veren pestä synnit pois, antanut Jumalan hengen tulla uusi synnyttämään ihmisen elävää uskoa, niin silloin teillä on aivan sama, tuleeko Jeesus ennen 7-vuotis vaivassa-aikaa vai puolessa välissä vai sen jälkeen, koska me ollaan aina valmiita, tuli Jeesus milloin hyvänsä. Tätä Jeesus tarkoitetaan, valvokaa. Niin silloin se ei pääse se päivä meitä yllättämään. Me ollaan aina valmiit, niin kuin partiopojat ja tämmöistä tuli, kato semmoinen, kun oli palvelualtti, että oli aina valmis. Ja meidän täytyy olla hengellisesti valmiita kohtaamaan Kristus. Ihan minä hetkenä hän tulee. Koska ajanmerkit me tiedetään, mutta hetkeä ja päivää me ei tiedetä. Ja sen takia Jeesus sanoo, minä tulen kuin varas. Ja Jeesus sanoo, että jos me tietäisimme, että varas tulee, niin totta kai me valvomme, että hän tekisi mitään semmoista, mitä ei pidä tehdä. Ja kun me valvotaan, niin me ei päästä varastamaan tätä iankaikkista elämää. Mutta kristikunnan
piirissä kuitenkin näin lopuaikana on paljon masennusta ja paljon epäuskoa ja paljon semmoista väsymistä odottamiseen ja sitten kun on paljon väärää opetusta. Ja ne väärät opetukset vie semmoiseen, miten mä sanoisin, pitkälle luopumukseen jo. Ja siinä on vaara lipsahtaa paatumukseen. Eli synnin pettämänä aletaan paatumaan pois. Ja sen takia se valvominen on joskus raskasta. Ja sitten kun Jeesus on semmoinen kärsivällinen ja me ollaan kärsimättömiä, niin me maltetaan odottaa aina, kun Jumala on pitkämielinen ja me ollaan niin lyhytjänteisiä. Niin meillä tahtoo niin kuin sitten meidän niin kuin epäusko alkaa kolkuttaa. Ja tähän meidän täytyy saada sitten siunaus. Mä muistan, kato, kun Israelin kanssa oli 40 vuotta elämässä, se aina väsy ja aina kapinoi. Niin Jumala sanoi, että Aaron, minä annan sulle siunauksen. Siunaa tämä kansa joka päivä, että se tulisi minun muistooni. Että minä jaksan sitä rakastaa ja armahtaa ja kuljettaa. Niin minä siunaan teidät nyt aaronilaisella siunauksella. Ja saatte voimaa tuleviin päiviin. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja nyt kun te olette näin siunattuja, te olette Kristuksen kirjeitä, ja kun te menette tuosta ovesta ulos, te loistatte Kristusten kirkkautta ja kunnia. Te olette valona tälle kylälle. Loistakaa, niin kuin Kristus käskee teidän loistaa. Jumalan kunnia. Amen. Mulle tuli mieleen